Onhan Ella lähtenyt. Kyllä. Tuleeko vartin kohdalla pois? Sitten pyysi. Sieltä pitäisi vastaa.
parempi tää on kuin toi. No joo. Toi vielä kun ei saanut aikaiseksi tiimiä.
siinä aikaa. Ja siinä aikaa ne tuli sieltä huoneesta. Noin illalla. Mun mielestä on herättää. Sitten kävi kyllä siinä vessassa jo kaikki nuorten. Niin, joo. Ja sitten Dani kävi siellä huoneessa. Ja kuulin, että oli sitten kello 9. Thank you.
Se on kauhean kiva tänne. Mä oon se hetken hauskaa.
Thank you.
Thank you.
Kiitos.